Amarillon tytöt kutsui mut tänään lounaalle ja kello rupeaa olemaan 10 aamulla. Itse rillo ei ole vielä auki, mutta käydään katsoa mitä ruokaa tänään täältä saa. No niin, mennään tänne keittiön puolelle, missä tytöt luuraa. Siellähän ne on. Moikka! Moikka ja tervetuloa! No niin, teillähän on täällä duunit jo käynnissä. Täällä jo väännetään hikihatussa coleslaw-salaattia. No niin, mitäs tänään syödään? Mites, minkälainen nälkä herralla on? No tietysti iso nälkä. Laitettaisiko sitten kuule tämmönen XXL-burgeri? Todellakin. Nälkään. Todellakin. Nälkään, todelliselle lihansyöjälle. Kyllä. Sekö on isoin burgeri, mikä täältä löytyy? No kyllä, joo, tällä hetkellä on. Nice. Lihaa tulee ihan kunnon määrä tommoselle raavalle miehelle. No niin. Amarillo XXL Burgeris on 550 grammaa lihaa. Tää on ihan tajuttoman kokoinen ja sopivan tulinen. Kaikki mitä mies tarvitsee.